niin mennään. Samaan tapaan kuin yksi YouTube-kanava. Tää on tällainen autiopaikka. Me tutkitaan tätä ja näytetään teille, että mitä täällä on. Ja avaisitte sen lukon. Niin. Avais. Mut kun mä pystyn. Mennäänkö kattoo talo läpi? Jos me No jatketaan sinne päin ensin. Katsotaan, että me vähän niinku katsellaan ja vähän seikkaillaan vähän näyttää. Mutta taas ihan oikeata elämää, että ei sitten niin. siellä tarvitse katsella, että tää on jotain ihan tarua. Mutta ei me nyt mitään Minecraftia tekee sieltä tehdä teille, mutta sorsia yritetään tehdä. Yksi hyvä video. Niin, kaikki on mennyt vähän peeksiin. Täällä on tällaisia 2 rikkinäistä autoakin. Vois kyllä vähän kuvata. No niin. Tässä on tällainen. Miten se aikaista, mutta on kyllä aika moni. Reikä aika paskassa. Joo. Mutta Lähdetään katsomaan vähän tän. vähän vanhaa kamaa. Niin. Jos haluatte katsoa, miksi vitussa tämä loppuu tähän? Katsotaan nyt näitä autoja vähän. Jaha. Siellä on se tie. Kato. Hei, niin joo. Mennään, katsotaan nyt nuo autot. No autot on jo rikki. Konepelistä saa olla aika paskana. Joo. Ilmiselvä. Niillä autoilla erätyksiä tulee edes enemmän. Kuule. Tuutko sä vähän katsomaan? Täällä on rikkinäinen tällainen ohjaamo. Ratti ihan rikki. Mutta bensaamittari täällä on. On täälläkin. Mittari. Takana on tällainen bensakanisteri. Sitten tässä on ilmiselvä verho. No jatketaan mitä matkaa. Sitten täällä on moottori. Joka rikki. Mennään nyt. Joo, siinä me voitais katsoa vähän tätä. Tää on vanha-aikainen puimuri. Hei, onpa vanhaa. Joo. Mennään katsomaan nyt vähän, jos me päästais. Onko sitä minne? Katsotaan se vielä se yksi piha siitä, että voidaan lopettaa kuvaaminen. Niin. Tässä on tällaisia kaikkea vanhaa kamaa. Kuvastaa vaikka. Katsotaanko toi lato tosta noin? Ai toi kämppä. Katsotaan, jos me päästään sinne sisälle. Vois kyllä katsoa. Täällä on ihan varmasti. Tos näkee, että lattia on rikki. Tää taitaa olla kuule hylätty. Tänne ei varmaan pääse. Ei. Mutta